tämä Hartwigin, tämä sisko ja sen veli, niin on hauska kulttinäytelmä. Ja muistan itsekin, että olen sitä aikanaan katsonut ja useammankin kerran nauranut sen hassuja juonen käänteitä ja yhteiskunnallista osuvuutta. Viime kesänä sain jopa kätellä Hartwigia. Oliko sä sen luo, kun se meni? Juu. No mitä se sanos? Ei tää kuoleminen niin paha ole, paitsi seuraavana aamuna kaikki paikat on ihan jäykkinä. Ihan tosi. Väsyttä. Piti tehdä kaikenlaista. Piti käydä hautaustoimistossa, piti tilata hautajaiset, piti soittaa ihmisille. Oletko sä ton kaiken tehnyt? Mut piti.